Tadam! Rahapodin jakso 359. Mä en nyt enää jaksa keksiä näitä juttuja tähän näin, ne on niin huonoja nämä jutut muutenkin, mutta näihin lukuihin liittyen. Mutta että, mä keksin jonkun jutun. No keksi. Miten olisi tämmöinen, että me ollaan vähän huolissaan nyt vuorineuvoksista. Okei. Ne on ison muutoksen edessä. Kui? No sä muistat, että ennen ne surffas siellä Portugalin aurinkorannikolla. Totta, ne ohjas eläkemaksunsa sinne Portugaliin, missä niin kuin elämä oli halvempaa. Ja se sama euro osti niin kuin 4 kertaa enemmän kuin Suomessa. Ei se välttämättä ollut sen takia, ne oli ihan vaan, ne ei halua myöntää, mutta se oli verojen takia. Eli sä oot eläkkeellä, paksut tilipustit tulee vuorineuvoksille myös eläkkeellä, ja Portugalilla oli hyvä verosopimus Suomen kanssa, kunnes se irtisanottiin. Just näin. Ja sen jälkeen heiltä lähti käytännössä kotimaa pois, niin. Koska tänne ei voi palata takaisin tänne Suomeen. Portugali oli se heidän kotimaa, mutta heidät vähän niin kuin savustettiin sieltä pois. Niin. Piti löytää uusi kotimaa, ja se valikoitui, he muutti Sveitsiin. Okei. Mutta se on iso muutos. Jos sä oot nyt ollut siellä Portugalin aurinkorannikolla, siellä on lempeä semmoinen merellinen sää, tuuli tuivertaa tukassa aamusta iltaan. Aamutalat surffaamalla laineilla, aalloilla. Ja sen jälkeen vähän golfikierrosta. Sitten sä syöt jonkun kevyen salattiannoksen, sitten menet hakkaa golfpalloja. Ja illalla sä tiedät, että auringonlasku, siellä laineet liplattaa, katot sinne horisonttiin, sitten mahdollisesti lasissa kunnon punaviiniä ja oliveita tiputtelet suukkii siinä. Tätä päivästä toiseen, niin. Vuorineuvoksilla. Joo. Mutta sitten sut savustetaan pois sieltä. Joo, ei ole enää varaa asua siellä, kun ei saa niinku näitä verohyötyjä. Ja sitten sä joudut muuttaa Sveitsiin. Ihan uudet tavat. Ensinnäkin, se on aika vuoristoinen tämä Sveitsi. Kyllä. Sun täytyy vaihtaa heti nämä kiipeilykengät jalkaan. Mahdollisesti sitten surfilauta myydä, golfbagi myydä, ottaa tilalle ehkä skimbat. Joo, skimbat ja fillari. Joo. Koska skimboilla talvisin ja alamäkeä ja fillarilla sitten kesät. Ja mahdollisesti ehkä se surfilauta, jos sun uusi asumapaikka, vaikka se Genevejärven rannalla, niin ehkä kanootti, who knows. Siellä ei kuitenkaan niin paljon näitä aaltoja varmasti ole, että surfilaudalla pitää käyttää siellä. Ei, ehkä purkkari sitten. Ja sitten punaviini, olivit sun täytyy vaihtaa. Eikö Sveitsissä, niin eihän siellä mitään muuta syödä kuin Toblerone, suklaata. Joo, ja juustoa. Raclette. Mutta jos sä oot lähtenyt Suomesta, sä oot mennyt Portugaliin, Suomessa sä oot tottunut Edamiin ja Oltermanniin, niin todennäköisesti näitä ehkä löydy sitten Sveitsistä, että sä joudut ottaa jotain muuta vähän stydympää juustoa. Se on aika todennäköistä, kyllä joo. Pitäisikö me pitää joku pieni hiljainen hetki näille vuorineuvoksille, koska ei tää ole helppoa heillekään. Pidetään. Yes, näin. Hyvä. Mutta miten tämä liittyy siihen lukuun 359? Ei mitenkään. Okei, mä ajattelin, että sä olit niinku salaman nopeana niinku keksit tuosta noin niinku introsta suoraan, että 359, sehän on kuin, hetkinen, onko sellainen Ferrari olemassa? Ei, mä luulen, että ne vuorineuvokset säästää 359 miljoonaa verossa tässä, kun ne muutti sieltä. Se on se. Niin, se on se luku nyt. Se on se luku. No niin. Anyways, tänään aiheena ei veronkierto, vaan fees and money. Eli käydään jakson loppupuolella hyvä tukku, vähän samantyyppisiä kuulijakysymyksiä, vähän eri vinkkelistä läpi. Mutta sitä ennen niin me kurkistetaan nytten tämän vuoden, alkaneen vuoden ehkä kuumimpaan topikkiin, eli korkoihin. Kaikki asuntolainallisesti haluaa tietää, että missä mennään. Ja käytännössä on niinku, ehkä täällä euroalueella on yksi tyyppi, joka ihan täysin kontrolloi sitä. Joo, ihan yksin. Ja kuka on tämä tyyppi? Miksi hän yksin niitä kontrolloi, vaikka hän näennäisesti pitää semmoista isoa neuvostoa, joka muka tekee näitä korkoihin liittyviä päätöksiä? Juuri näin. Hän on Christine Lagarde ja hän on Euroopan keskuspankin, Suomen keskuspankin puheenjohtaja, tai siis pääjohtaja. Euroopan keskuspankin pääjohtaja. Joo, mutta se on sama kuin Suomen keskuspankin. Mutta onhan meilläkin Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn. Onko hän ihan tämmöinen nukketeatterin nukke, jota vaan nyitään sitten narusta siellä?
Onko hänellä mitään virkaa tässä kuviossa, koska Kristiina päättää? Suomen Pankki on Euroopan keskuspankin niin kuin haarakonttori. Ja hän on Olli Rehn haarakonttorin puppet master sitten. No niin, juuri näin. Okei, mutta Kristiina, hän on nyt se, mitä meidän kaikkien pitää seurata. Joo, tässä niin kuin taustoitetaan tätä vähän. Korko on siis tämän vuoden kuumimpia topikkeja. Markkinat on odottaa, että korot tulee nyt nopeasti tonttiin seuraa inflaation mukana. Niin keskuspankit on Eurooppaa ja Fedia myöten niin sanoo, että hei, hold your horses, että näitä koronlaskuja ei välttämättä nyt tule ihan ekalla neljänneksellä, ei välttämättä ekalla puoliskollakaan niin kuin vuotta 2024. Ja keskuspankki ei taivu tässä painostuksen alla, te ette päätä niistä koronlaskuissa, se on me, niinkö? Niin. No joo. tai ei me, vaan minä, Kristiina. Niin. Ja tässä niin kuin taustalla on siis toki se, että niin kuin keskuspankin rooli ei ole pitää huolta sijoittajien niin kuin, tuotoista, vaan se keskuspankin rooli, eka, toka ja kolmas, on yksinkertaisesti se, että ylläpidetään hintavakautta ja korolla ohjataan sitä, että onko inflaatio korkealla vai alhaalla ja yritetään saada sen niin kuin, sillä tavalla niin kuin lyötyä sinne jonnekin 2 tuntumaan. Ja tämä on niin kuin se juttu. Ja sen takia korko on nyt niin kuin tapetilla ja korosta kun puhutaan, niin tapetilla on myös ollut tämä Euroopan keskuspankin pääjohtaja Christine Lagarde. Onko hän nyt sotajalalla markkinoita vastaan jollain tavalla? Ei hänen ole markkinoita vastaan, hän kyttää vain sitä yhtä asiaa, joka on se hintavakaus. Mutta hän on muutenkin ollut otsikoissa nyt viime aikoina. No mitä on tapahtunut? Kerro meille. No tässä World Economic Forumissa, josta on niin kuin, jossa kaikki viisaat lentelee ja kaikki ympäristötietoiset ja muut ilmastokriisitietäjät ja muut, niin lentelee sinne Davosiin, sinne Sveitsiin, sinne samaan paikkaan, missä ne vuorineuvokset. Sinne just nimenomaan, omilla suihkareillaan, hänellä oli siellä tällainen esiintyminen ja siinä jostain syystä niin hän päätti nyt sitten lytätä ekonomistit. Räntätä ekonomistia, niin, siellä ihan täysin se periaatteessa hänen yleisönsä. Koska kun EKP päättää jotain, Lagardehan ei itse päätä yksin asioista, vaan siellä on se neuvosto ja näin, mutta että hän sitten kertoo, mitä on päätetty, niin kun hän kertoo, mitä on päätetty, niin siellä on tasan tarkkaan 2 popolaa niin kuin hänen niin kuin, puhujapöyntön edessä. Ne on niin kuin toimittajat ja ekonomistit. Okei, joo. Ja hän tosiaan räntäisi ne ihan niin kuin maanrakoon, piti heitä niin kuin tällaisina toisiaan lainaavina heimolaisina, käytti sellaista määritelmää kuin tribal clique, eli sellainen pieni klikki porukkaa, joiden ennusteet on irrallaan reaalimaailmasta. En mä tiedä, minkä takia hänen nyt piti mennä näin sanomaan, että vaikka nyt olisikin sitä mieltä, niin ei se nyt ainakaan niin tätä mielikuvaa hänestä paranna, mutta ehkä sillä ei ole mitään paljon sen verran. Ehkä hän oli vaan noussut väärällä jalalla sängystä. No joo, mutta sitten samaan syssyyn niin EKPn sisäistä raporttia vuodatettiin markkinoille, missä siis EKP, joka työllistää sellaiset vaivaiset 5000 tyyppiä. Joo. Niin siellä tehdään niin kuin aina aika ajoin tällainen niin kuin kyse, että miltä tuntuu, että onko kiva olla täällä duunissa ja tämän tyyppistä. Salainen sisäinen kenttätutkimus, kyllä. Juu. Niin yli puolet sisäisen kyselyyn vastanneista niin oli sitä mieltä, että Lagarden suoritus on heikko tai todella heikko. Eli oma pääjohtaja sisäisesti ränttää yli puolet EKP-laisista. Kyllä. Siis aika kova luku. Tai siis sanotaan näin, yli puolet niistä, jotka on vastannut tähän kyselyyn. Ja sitten miten se tavallisesti on ollut, niin Trichet, joka oli ennen Mario Draghia. 20 vuotta sitten about, joo. Niin hän oli niin kuin, tässä samassa vaiheessa, kun suunnilleen puolet tästä 8-vuotisesta niin kuin stintistä on mennyt, niin hänen prosentit oli 14,5. Okei, 14 versus yli puolet, joo. Aika iso ero. Ja Lagarden edeltäjä Mario Draghi, niin hänellä oli 9. Vain 9? Joo. Super Mariolla? Joo, Super Mariolla oli vain 9. I will do whatever it takes Mariolla, niin hänellä oli 9% niin kuin porukka, joka oli sitä mieltä, että tämä suoritus on heikko tai todella heikko. Eli ei Lagardella ihan hyvin mene.
Ja sitten mistä tämä sitten johtuu, niin siinä on niin kuin, syynä pidetään niin kuin hänen näkyvyys kaikkien muiden asioiden yhteydestä kuin siitä EKP-hommasta. Että hän on niin kuin ryhtynyt seikkailemaan ulostulolla liian usein politiikassa. Ai. Että ja hänhän on siis IMF:n, eli kansainvälisen valuuttarahaston entinen pääjehu. Ja tällaisena, niin totta kai hän on niin kuin tottunut lentelemään ees taas ympäri maapalloa ja antaa lausuntoja. Hänellä on jäänyt rooli ja tämmöisen lausuntoautomaatti rooli päälle jotenkin vai? Että ihan sama, että mitä kysytään sitten, että mitä maailmassa ratkaistaan kaikki ongelmat, niin sieltä tulee kuin apteekin hyllyltä. Juuri näin. No. Hänhän oli muun muassa sitä Kreikka-pakettejakin niin kuin valuuttarahaston pääjehona tekemässä ja silloinkin oli totta kai kaikennäköistä näkemystä ja sitä on edelleenkin ja näin, että no en mä nyt tiedä, onko tämä niin sillä tavalla paha juttu, mutta että ehkä se kaikista kitkerin kommentti oli se, että siinä missä Mario Draghi oli olemassa EKP:tä varten, niin vaikuttaa siltä, että EKP on olemassa Christine Lagardea varten. Okei, rooli on vähän vaihtunut. Niin, että en mä tiedä, onko tuo miten mairittelevaa. Että No mulle ehkä suurin ongelma tässä saattaa olla, että mitä nyt historia on opettanut meille, niin EKPhän on ihan täysin beesannut, mitä Fedi tekee Jenkeissä. Totta. Ja sitten jos meillä nyt on EKP:ssä todellinen turisti siellä puikoissa, niin mitä tässä on odotettavissa sitten ja ketä tämä kiinnostaa? No ehkä vaikka Suomen taloutta, koska nyt tällä hetkellä Suomen talouteen on aivan liian korkeat korot täällä, tai sitten vaikka ihan koko kansaa asuntovelallisia, että mitä näille tapahtuu. Kyllä. Että lykkä tilvaan. Nyt seuraatte, että mitä Lagarde sooloilee tuolla ja kuten sanot, stintti oli vielä pitkästi jäljellä, niin ei tästä välttämättä hyvältä näytä. No ei, en mä tiedä. Siis Lagarde on sinänsä niin kuin ihan kokenut ja fiksu tyyppi niin kuin poliittisilta kentiltä ja niin kuin maailman vaikuttajana, vaikutusvaltainen henkilö, mutta ehkä tässä niin kuin se huolenaihe on niin kuin siinä, että EKP ylläpitää euroaluetta, emualuetta niin kuin korkoja säätämällä ja tukiostoja tekemällä ja nyt sitten jos luottamus menee niin kuin tähän pääjohtajaan niin, ja meillä on natisee vähän liitoksissaan taas pikkuhiljaa, kun tietynlaiset tällaiset eri klikit siellä alkaa. Eri klikit ja maiden taloudet alkaa menee niin kuin kuralle ja kestävyysvaje repeää niin kuin, vähän niin kuin Italia tai Suomi tai joku vastaava, niin sitten kun EKP pitää niin kuin tavallaan ylläpitää tätä niin kuin rikkinäistä rakennelmaa, niin sitten jos pääjohtaja on vähän heikolla ja epäsuosiossa, niin ei se nyt ainakaan auta. Mutta ei se maailma siihen lopu. Joo, mutta tämä ei ole kuule vissiin ainoa juttu, mitä tässä on tapahtunut sitten. Että mikä on nyt kuuminta hottia? Mikä nostaa päätänsä tällä hetkellä? No ei, mutta siis jos korot on yksi, niin sitten yksi tällainen toinen ilmentymä 2004 niin on tällainen niin kuin talousoikeiston niin kuin suosion kasvu maailmassa. Siis, semmoinen trendi. Joo, ja tämä nyt niin kuin, tosi löyhästi määriteltynä talousoikeisto, mitä se nyt ikinä onkaan, mutta okei. Suomessa on hallitus, joka on vähän oikealle kallellaan ja Jenkeissä niin Trump tekee paluuta ja niin kuin, ja Jenkeissähän niin kuin tämä republikaanidemokraatit, niin tämähän on enemmän, tämä on niin kuin paljon enemmän niin kuin sellainen, niin kuin, että republikaanit on vähän niin kuin enemmän oikealla kuin yksikään puolue Suomessa, joo. Niin, ja sitten demokraatitkin on niin kuin enemmän oikealla kuin kokoomus ehkä Suomessa, mutta silti jenkkiläisittäin niin niitä pidetään niin kuin vihervassareina niitä demokraatteja, niin nyt Trump on tosi vahvalla siellä. Yksi esimerkki, sitten Hollannista on ollut esimerkkejä, mutta sitten ehkä tällainen niin kuin pääjehu tällaisesta talousoikeiston niin kuin noususta niin on tällainen kuin Javier Pulisonki Milei. Ai Pulisonki Milei? Joo, Pulisonki Milei tai moottorisaha Milei tai miksi häntä nyt sitten oikein voisi kutsua, mutta hän on tullut ryminällä skeneen mukaan. Hän on tullut ryminällä skeneen mukaan, kun mä näin jotain ensimmäisiä videoita hänestä. Mä en tiennyt, että onko tämä oikeasti totta, että hänet on valittu Argentiinassa presidentiksi joulukuun 10. päivä. Mutta pikkuhiljaa se tipahtaa tämä tieto, että niin on vissiin tapahtunut. No, niin on vissiin tapahtunut ja hän on siis niin kuin,
ollut tällainen talousviisastelija. Hän on siis opettanut matikkaa, makro- ja mikrotaloutta niin kuin yliopistolla, monessa eri yliopistossa. Sitten hänestä on tullut tällainen, niin kuin, hän on ollut HSBC:llä niin kuin tällaisen KV-pankin niin kuin pääekonomistina. Hän on niin kuin, siis tällainen niin kuin periaatteessa ekonomisti. Eli CV tavallaan ihan kondiksessa. No kyllä. Varsinkin, jos sä haluat sitä talousoikeistoa tässä esittää. Juuri näin. Ja hän on sitten jollain ilveellä päässyt, tullut valituksi presidentiksi, ja hänen retoriikka on ollut aika sellaista villiä, ja mietitty, että mitäköhän tästä tulee. Niin haasteena Argentiinassahan on se, että siellä on 200% inflaatio ja kasvava köyhyys, siis 100 vuotta jatkunut lama ja yhä polaroituneempi kansa. Ja et siellä on niinku isosti ongelmia. Niin kai sitä voisi sanoa yhdellä sanalla katastrofi, jos kuvaa jollain tavalla Argentiinan taloutta. Näin. Ja nyt sitten tämä kaveri, jota niin kuin muun muassa kutsutaan äärioikeistolaiseksi, äärioikeistopopulistiksi, äärioikeistolibertaariksi, siis oikealla on kaveri kaikesta päätellen, ja näin, niin mitä hän sitten teki, kun hän tuli valtaan presidenttinä? No siis pistikö hän hösseliksi? No, hän pisti kyllä vähän hösseliksi. Hän ensinnäkin puolitti ministeriöiden määrään 18-9 heti laakista. Et sieltä lähti niinku hallintoa niinku menemään sen sileän tien. Siinä ei tehty mitään selvitysmiehen pitkiä raportteja. Ei. Siinä ruvettiin heti toimimaan. Se oli vaan niinku chap. Sitten Argentiina piti liittyä BRICS-maihin niin tässä vuodenvaihteeseen, niin he perutti sen. Eli ei liitytä. Sitten hän allekirjoittoi 13 asetusta, josta yksin vapauttaa, niin kuin poistaa taloudesta ja niin kuin hallinnosta niin kuin ison läjän sääntelyä. Tämä oli niin kuin, tavallaan niin kuin sen ensimmäisen viikon aikana. Ensimmäisen viikon aikana? Joo. Härre kuut sitten, että jos, mä en tiedä miten pitkä, onko se 4 vuotta, 5 vuotta, 6 vuotta Argentiinassa, mutta jos tämä tahti jatkuu, niin sanotaan, että siellä oli vähän game over -fiilis. Kyllä. Tästä ehkä tulee jotain. Joo. Ehkä. Tai sitten se ei ainakaan muuta sitä tilannetta juuri miksikään, koska se oli jo katastrofi ennen häntä. Niin, että saa nähdä, että hän on kyllä puhunut siitä, että tästä tulee vähän tällainen shokki tulee, ja mä en tiedä sitten mikä hänen suosionsa on nyt, mutta että vielä ainakin siis niinku ihan näissä alkataipaleilla, niin se niinku suosio kyllä vaan kasvoi, ja siis eittämättä hän on niinku äärimmäisen kiistanalainen tyyppi, hän niinku avoimesti vihaa kommunisteja ja käyttää aika sellaista, miten se nyt sanoisi, värikästä kieltä ja varsinkin silloin presidentinvaalien aikana hänen niinku slogani oli niinku moottorisaha, jolla hän niinku, siis veti moottorisahan käyntiin ja niinku kaasutteli sillä moottorisahalla. Siinä ei ollut terää, mutta siis kuitenkin niinku tällaisena niinku vinkkinä siitä, että päästä mut valtaan, niin mä leikkaan. Et sit tapahtuu. Sitten tapahtuu, ja siltähän se näyttää. Ja täällä World Economic Forumissa hänkin niin sitten oli pitämässä puhetta, ja se oli kyllä aika mielenkiintoinen keskustelu. Muun muassa hän huomioi sen, että BKT per capita ihmiskunnassa ei kasvanut ennen vuotta 1800. Et siihen mennessä, niin kuin kivikaudelta asti siihen mennessä tultaessa, niin BKT per capita ei ole varsinaisesti kasvanut. Niin hän on taloustieteilijä. Hän toi sitten tämmöisiä näkymiä tänne talousfoorumiin, joo. Joo, just näin. Mutta saa nähdä, miten tälle kaverille käy, että Argentiinan kongressi ei ihan hirveän liekeissä tästä kaverista, mutta jos ei muuta, niin kyllä nämä niin kuin, hänen ulostulot aika villejä on, ja niin kuin, jos Trumpia on pidetty radikaalina, niin tämä kaveri sitten on niin kuin johon kiertoradalla, mutta jäämme seuraamaan. Jo tämmöistä unilukkaria tarvittaisiin ehkä Suomeenkin. Pikku semmoinen pieni läpsy poskelle ei riitä, että tarvitaan sen oikein kunnon moukari siihen. No sehän riippuu keneltä kysyy, mutta jos IMF, siis kansainvälistä valuuttarahastoa kysyy, joka totta kai tuli tässä vastikään Suomeen katsomaan vähän, mitä meillä menee, niin heidän mielestään niin tämä nykyhallitus ei tee tarpeeksi niin kuin kulujen leikkaamiseksi ja valtiotalouden niin kuin kuntoon laittamiseksi, että heidän mielestä pitäisi
he ovat siis niin kuin sosiaaliturvan leikkausten kannalla ehdottomasti olisi pitänyt vaan tehdä enemmän ja veroja pitäisi nostaa ja kaikennäköistä tällaista ikävää, että täällä on niin kuin, myydään niin kuin matokuuria niin kuin oikealle ja vasemmalle. Tiedätkö muuten, kuka oli tämän talousfoorumin suuria voittajia? No. Escort Service. Niillä oli kuulemma vuoden parhaat viikot. Mä en tiedä, pitääkö tämä oikeasti paikkaansa, mutta tästähän on ollut kyllä puhetta nyt viimeisten vuosien aikana, että Ehkä se Jarno Liiskin kannattaisi tarkistaa Suomen delegaation visalaskut siinä vaiheessa, kun niin. ne palaa tänne, että mitä se visa on vinguttanut siellä. Niin, juuri näin. Mutta sitten aletaan mennä eteenpäin. Meillä on muutama korjaus tässä edelliseen. Edellisiin jaksoihin. Otetaan tässä niin kuin nostetaan sormi ylös virheen merkiksi. Eli käydään nopsaa läpi. Me pari jaksoa sitten puhuttiin siitä, että nytten tulee tämmöinen apteekin lääkevaihto, että siellä vaihdetaan aina, niin kuin jos on samaa generistä rinnakkaislääkettä, niin asiakkaalle edullisempiin. Säästetään yhteiskunnan rahoja joka puolella sitten. Mutta käytännössä sitä on tehty eri mittakaavoissa jo 20 vuotta. Nyt sitä vaan laajennetaan ottamaan isompi repertuaari lääkkeitä. Otetaan mukaan biologiset lääkkeet, mitkä aikaisemmin eivät kuulu tämän lääkevaihdon puitteisiin. Hemmetin hyvä juttu. Tämä täsmennys, se ei ala nyt, vaan se alkoi aikaisemmin. Nyt sitä vaan laajennetaan. Yes. Ja sitten Kelan yhteydessä me ollaan puhuttu siitä, että okei, esimerkiksi sitten asumistukeen liittyen, jos sulla on osakesäästötili ja jos sä saat sinne jotain osinkoja ja kaikkea muuta, sä selvitit tätä asiaa. Kela antoi sulle vääriä vastauksia pari jaksoa sitten. Kyllä. Me oltiin kärmessään siitä, me oltiin kirjeenvaihdossa sen jälkeen Kelan kanssa, että hei, me halutaan nyt Kela, Anssi, tule tänne jakkaralle, kerro miten tämä menee. Mutta Kela, joka maksaa etuuksia 16 miljardia vuonna 2022, henkilöstöä 8600. Paljon? 8600, enemmän kuin EKP:ssä. Okei. Okay. Sieltä ei löydy ketään, joka uskaltaisi tulla tähän jakkaralle, laittaisi mikki suun eteen, että nyt sä kerrot Suomen kansalle, miten nämä Kelan etuudet menee, etenkin sijoittamiseen liittyen. Joo, mutta kutsu on kuitenkin vetämässä edelleen, että vähän jos tällä tavalla ruuvia kiristetään, niin ehkä sieltä joku tulisi. Niin kerrataan nyt, Kela. Kela on vähän. Kela on vähän, 16 miljardia liikevaihto. Siis Suomessa ei ole näin iso firma varmaan olemassakaan. Te olette Suomen suurin taho. Ja teiltä, voiko teiltä löytyisi joku, joka uskaltaisi tulla tähän, tälle jakkaralle? Se on vapaana tässä nyt. Joo, ja just näin. Ja siis täsmennykseksi vielä, niin se suurin muka oli siis lähinnä se, että jos sinne osakesäästötilille niitä osinkoja ja muita tulee, niin ne joutuu ilmoittamaan Kelalle sen yleisen asumistuen osalta niin, että joutuu kertomaan, että siinä on kerääntynyt rahaa, vaikka sä et ole nostanut sitä rahoja pois sieltä. Mutta miksi me kerrotaan tätä rikkinäisenä puhelinta, kun tässä olisi jakkara valmiina? Ihan täsmälleen samaa mieltä. Niin, et nyt se Anssi, kaivat ne ballsit esiin ja marssit tänne studioon, niin saadaan hyvä spektaakkeli aikaiseksi. Juu. Jes, sitten hei, puhuttiin Nokiasta, ihmeteltiin, että miksei se repäse. Mutta en tiedä, tapahtuuko tämä Nokia-repäsy ennen vai jälkeen meidän jakso, todennäköisesti ennen, mutta pidetään me se, että se tapahtui meidän jälkeen, kun me kuultiin siitä vasta sen jälkeen. Just näin. Niin sehän on niin kuin meidän näkövinkkelistä, niin kun Nokia oli kuullut tämän meidän jakson, niin sitten päätti repästä. Niin nyt Nokia, se on kuulemma rakentamassa meidän tietojen mukaan kuuhun ensimmäistä matkapuhelinverkkoa. 4G kautta LTE. Se on varmaan 4G joku evoluutio. Carbon. Jotain semmoista. Joo. Ja sillä pitäisi nyt niistä kuukot vai onko ne vihreät miehet vai onko vihreät miehet oli Marsissa, mutta kuukot sitten, jos ne haluaa soittaa tänne maahan, luoda joku yhteys tähän. Connecting kuukot with people. Miten se slogan, miten se menikään nyt? Joo, connecting people, mutta meneekö tämä nyt sitten niinku aliens, okei. Oli jos. Joo. Eikö niin? Mutta siis täytyy sanoa lyhyt kaneetti tähän, että mä haluaisin nähdä sen niin kuin markkina-analyysin tästä keisistä, että mikä tämä asiakaspotentiaali oikeasti on. Mutta jätetään tämä roikkuu tähän näin. Mutta tuntuu, että Nokialla ei mitään muuta asiakaspotentiaalia tämä maanpinnalla on, niin sitten täytyy katsoa sitä uutta asiakaskuntaa sieltä vähän kauempaa. Just näin, harjoitellaan niitä vihreitä ukkoja. Ja sitten hei, nyt on koko kansalle iso pähkinä.
te autoilevat insinöörit, Excelin suurkuluttajat. Me heitettiin lonkalta jostain kuultu luku siitä, että Suomessa autojen keskihinta olisi 3,5 tonttua. Saatiin sitä palautetta, että se ei välttämättä ole 3,5 tonttua, se voi olla 7 tonttua. Mutta tässä on monta laitaa, että mikä on suomalaisten autojen keskihinta? Kuka se meille pystyy selvittämään? Saadaanko me nyt 3 miljoonaa suomalaista käyttämään aikaa 10 tunteja tämän asian selvittämiseen? Niin. Ja sitten me palataan tässä sitten. Ja sitten me kerrotaan lopulle 2 miljoonaa suomalaisille. Jotka ei käytä autoa. Tai työskentelee tämän pähkinän parissa. Niin. Että mikä on se oikea tulos. Juuri näin. Eli joukkoistetaan tämä, koska tämä ei ole ihan niin itsestäänselvä juttu. Meillä oli yksi kuulija, joka kirjoitti palautetta, oli ollut Autoliittoon yhteydessä ja sitä ja tätä ja nämä niin selitykset vaikuttaa niin ihan hatusta teematolta ja ne ei niin mene yksin tällaisen niin peruslogiikan kanssa, että jos Suomessa myydään niin ja niin paljon autoja ja niiden keskimääräinen myyntihinta on jotain ja näin poispäin. Niin. Älä jeesaa tässä. Nyt jokainen saa miettiä tätä pähkinää ihan itse. But it didn't add up, se oli se pointti. Niin sen takia me joukkoistetaan tämä. Selvä. Eli siinä on teille pähkinä. Mikä on auton keskihinta Suomessa? Joo, just näin. No sitten hei, näihin kuulijakysymyksiin, mitä luvattiin. Ai. Joo. Aloitetaanko? Kyllä. Aleksi kysyi. Hei, kiitos erittäin hyvistä Rahapodin-jaksoista viime aikoina. Hyviä mielenkiintoisia aiheita. Osaisitteko vastata, miksi Euribor 12kk korko on lähtenyt laskuun, mutta lyhyemmät Euribor-korot eivät? Yleensähän lyhyen koron pitäisi reagoida nopeammin markkinaliikkeisiin ja lähteä nousuun kautta laskuun ensin. Nyt onkin toisinpäin. Onko maailmankirjat sekaisin? Ja sitten vielä vaihdon viime vuonna lainakorko Euribor 12kk, Euribor 3kk. Nyt näyttää siltä, ettei olisi kannattanut. Niin. Aleksi, tämä on just semmoinen älyttömän hyvä peruskysymys. Kyllä. Jopa se ei ole liian haastava meille, että me pystytään tähän vastaan. Ensinnäkin niin mä haluaisin tähän kysymykseen tällaisen huomioon, että hei, jos te oikeasti haluatte niin kuin pitää huolen siitä, että teidän kysymyksiin vastataan, niin kannattaa aina aloittaa sillä, että kiitos erittäin hyvistä Rahapodin jaksoista viime aikoina. Hyviä mielenkiintoisia aiheita. Siis tällaista positiivista palautetta, jos sä aloitat sillä, että hei, että Rahapodin taso on laskenut ihan hirveästi, mua ei oikein nappaa enää, niin hei, arvaa miten sun kysymyksen käy. Mutta oliko tuossa, mä tiedän, se laitetaan sinne mappiöhön. Niin, totta kai. Mutta oliko tuossa kuitenkin joku kuitti viime aikoina? Niin. Eli pitäisikö meidän vielä nyt miettiä tätä Aleksi kysymystä? Vastataanko tämä? Okei, otetaan tämä Aleksi kysymys sitten. Tehdään poikkeus. Joo, kyllä. Eli siis se johtuu siitä, että odotetaan, että korot laskee. Niin tämä on poikkeuksellinen tilanne. Niin, eli siis korkokäppyrä taas niin kuin heittää häränpyllyä ja pitkä pää laskee ja lyhyt pää pysyy korkealla. Ja tämä on poikkeustilanne. Kyllä, mutta niin kuin me tiedetään Valtionkonttorin ja valtiovarainministeriön pohdinnoista, niin se, että jos käyttää sitä lyhyen koron päätä, niin tyypillisestihän se on niin, että se lyhyt korko on aina niin kuin lähtökohtaisesti matalempi kuin pidempi korko. Ja näin ollen, jos sä koko ajan rullaat sellaista tai oot siinä niin kuin lyhyen koron päässä, on se asuntolainassa tai jotain mitä ikinä, niin se korko on yksinkertaisesti pienempi tai matalampi tavallisesti. Mutta nyt on kyse ollut siitä, että meillä on ollut korot on lähtenyt nousuun ensin ja nyt on tultu siihen pisteeseen, että korot lähteekin tässä laskuun ja koska siinä kuitenkin kestää aikansa, että joskus tämän vuoden niin kun toisella puoliskolla niin kun korot oikeasti laskee, niin se vaikuttaa siihen pitkän koron päähän ensin. Lyhyet korot on mitä ne on, koska ne on diskonttapapereita ja ne on nyt ja jos se erääntyy 2 kuukauden kuluttua, niin korkotaso on vielä sillä edellisellä tasolla, kun taas jos on 12 kuukautta, niin katsotaan 12 kuukautta tästä eteenpäin ja todetaan, että niin, että me uskotaan, että korot laskee silloin, niin kuin siihen mennessä ja näin ollen pitkä korko on tässä tapauksessa tippunut enemmän kuin lyhyt. Niin, eli periaatteessa tässä tulevan vuoden aikana sulla on 4 pätkää tätä 3 kuukauden. Nyt se ehkä se ensimmäinen pätkä oli se kallis. Joo. Sitten jos tässä odotuksissa ei tapahdu muutoksia tämän matkan varrella, niin se voi olla se seuraava saattaa jo olla sen alle, sen 12 kuukauden, tai sitten se on ehkä aika lähelle, sitä voi olla pikkusen vielä yli. 3 todennäköisesti on jo alle, ja sitten se 4 on niinku reilusti alle. Ja sitten kun sä summaat nämä yhteen, niin voi hyvin olla, että sä jopa voitat tässä
isossa kuvassa. Kyllä. Voi olla, mutta markkinadynaaminen paikka. Sillä hetkellä, kun sä päätät, otat sä 3 KK vai 12 KK, niin tilannehan voi muuttua. Inflaatio-odotukset voi heittää vaikka mitä. Ja sitten voi olla, että sä hävisit tällä sun betsillä tai voitit, mutta jotenkin tuntuu, että tässä ei esimerkiksi tulevan vuoden osalta niin isoja muutoksia ole tarjolla, että teit niin tai näin, niin ei se sitä tilannetta ihan älyttömästi muuta. Ei, ja sitten se korko on kyllä alaspäin tulossa, siltä näyttää, mutta missä ajassa niin näin. Eli lyhyt kertaus. Tavallisesti normaalitilanteessa korkokäppyrä on nouseva. Se tarkoittaa, että lyhyemmät korot on matalammalla kuin pidemmän aikavälin korot, eli se niin kuin nousee. Mutta sitten jos odotukset muuttuu, meillä on niin kuin normaali nouseva käppyrä, sitten odotukset on sellaisia, että hei, että vuoden kuluttua ja siitä eteenpäin niin korot tulee tonttiin, niin se tarkoittaa sitä, että vuoden ja sitä pidemmät korot, niin niiden nykyinen, jos niin kuin nyt ottaa uuden lainan jollain tällaisella korolla, niin se korko, pidempi korko laskee ja nämä lyhyet korot pysyy ennallaan, kunnes päästään sinne asti. Eli tässä pitää mennä vähän aikaa eteenpäin, mutta kuten sanottu, niin tämä on poikkeustilanne, tämä laskeva korkokäyrä, tämä on usein taantuma-aikana. Esiintyy siinä. Tämä taantuma-aika nyt on lyhyempi yleensä kuin se nousevan talouden aika. Eli hold your horses. Kyllä se tästä muuttuu iloksi vielä. Kyllä, ja sitten niin kuin kaiken kaikkiaan niin aina voi kilpailuttaa. Joo. Mutta tullaan siihen vielä. Sitten Antti, hei, tuli mieleen jaksoista sijoittamisen 3 pointtia, 357 Magnum, oma kokemus rahastosäästämisestä. Päätin aloittaa viime vuonna 3 lapselle rahastosäästämisen. Jes, hyvä. Ai, tää on tää. Avasin heille omat tilit ja pankkipalveluun kuului sijoituspalvelu. Tein niin sanotut stressitestit, kuinka paljon riskiä haluan ja kestän. Virkailija suositti yhdistelmää rahastoa X, jossa kulut oli 1,65%. Kauhistuin ja halusin seuraavan vaihtoehdon. Sitä ei kuulunut, koska testi näytti tämän X:n olevan paras. Silloin kysyin, eikö löydy mitään passiivista rahastoa, jossa kulut alkaa nollalla. Vastaus oli, että löytyy, mutta ne pitää itse löytää, koska niissä ei ole palvelua, vaan ne ovat nimensä mukaisesti passiivisia. Kyllä minua nauratti ja sanoi löytäväni ne itse. Elikkä siis niin, passiivisiin ei ohjata sen takia, että niissä on niin alhaiset kulut, että niiden löytämiseen ei jeesata. Mun mielestä tässä on parikin epäkohtaa. Ihanko totta? Siis 2 mä löydän ihan heittämällä. No, ollaan näistä kuluista nyt puhuttu kyllästymiseen asti. Kyllä. Ja tässä on lapsille sijoittaminen. Joo. Ja lapsille tulevasta tuotosta leikataan noin kovilla kululla jo puolet pois. Onko se reilua? Mun mielestä ei. Ja mun mielestä itse asiassa toi on väärä neuvo. Ja mua ihmetyttää, että tällaisia neuvoja ylipäätänsä saadaan jakaa. Koska niin kuin direktiivit ja ohjeistukset ja FIVA-määräykset ja kaikki muut, niin hän on niin kuin kasvavassa määrin laittaa niin kuin palveluntarjoajat vastuuseen siitä, että nämä niin kuin annetut neuvot soveltuvat kyseiselle asiakkaalle. Elikkä siis, ja jopa rikosoikeudellisella vastuulla. Et jos sä meet myymään nyt jotain tällaisia 1000 vuoden sijoitusvaihtoehtoja jollekin mummolle, joka on 90, niin sitten jos hän tekee sillä tappiota, niin se joudut korvaamaan nämä tappiot, koska sä oot ilmiselvästikin antanut väärän neuvon. Minkä takia pankkialalla saa antaa näin surkeata palvelua? En mä tiedä, mutta siis... No mieti, että jos sä olisit elegantti rouva, sä varaisit parhaasta kampaamosta ajan, ja sit sä meet sinne, ja sieltä joku leikkaa sulle pystärin, niin olisit sä pettynyt? Voi olla kyllä. Antti on varmasti ihan yhtä pettynyt näihin neuvoihin, mitä tuolta nyt tuli. Joo, ja tässä niin pointtina on se, että okei, totta kai tässä on ollut joka lainausmerkeissä stressitesti, tai siis testi, jossa on testattu sitä niin kuin riskinottohalukkuutta ja niin kuin näin. Ensinnäkin niin mun tällainen niin kuin myrkkyjuttu tässä on se, että ensinnäkin, että suositellaan yhdistelmärahastoa lapsille, jotka lähtökohtaisesti kai on pitkäjänteisiä sijoittajia. Se yhdistelmärahasto ei kuulu pitkäjänteiselle sijoittajalle. Se ei tuota mitään pitkässä juoksussa. Ja jos sä oot pitkäjänteinen sijoittaja,
niin se, että se tuotto on vakaampaa, ei hyödytä sua millään tavalla. Ei siis yhtään millään tavalla. Se on käytännössä se on just toista, että lapset, niille pitäisi ottaa niin paljon riskiä kuin sieltä pömpelistä irtoa. Kyllä, koska sillä ei ole väliä, miten paljon se arvo heilahtelee vuodesta toiseen, kuukaudesta toiseen, viikosta toiseen, päivästä toiseen. Koska tyypillisesti, kunhan vaan se niin kun sijoitusmassa on järkevästi hajautettu, niin se kulmakerran, tuotto-odotuksen kulmakerran on ihan nextillä levelillä suhteessa tällaiseen vähän riskisempään. Eli sen takia sun kannattaa hyödyntää se korkeampi riski siinä tekemisessä. Yhdistelmärahaston myyminen ylipäätänsä niin kuin yhtään kenellekään, niin sille löytyy tosi harvoja perusteltuja niin kuin syitä. Ja yksi olkoon se, että sulla on alle 5 vuoden sijoitushorisontti, ja silloin se voi olla perusteltu. Mutta pitkässä juoksussa niin se, että sä sijoitat yhdistelmärahastoon, vaikka se olisi niin kuin ilmainen, niin se on helvetin huono juttu. Ja nyt sitten lisäksi tullaan tähän toiseen, joka on se kyllästymiseen asti niin kuin homma. Mut jos puhutaan siitä, että yhdistelmärahastossa, jos otetaan yksinkertaisuuden takia, puolet on koroissa, toinen puolisko on osakkeissa, niin tämä tarkoittaa sitä, että tällainen 7% keskimääräinen vuotuinen tuotto-odotus ei päde, koska osakkeet nippanappa tuottaa sen 7% reaalituottoa niin kuin vuodessa. Korot ei tuota sellaisia lukemia, vaan se on niin kuin tässäkin ympäristössä niin ehkä enemmänkin se jossain 2 ja 3 välillä. Niin se tarkoittaa sitä, että se tuotto-odotus on niin kuin puolelle sijoituksista niin se 7%, eli salkkutasolla 3,5%, ja sitten toiselle puoliskolle sanotaan nyt sitten vaikka 3%, joka tarkoittaa, että 1,5% siihen. Niin se tämä on niin kuin, tuotto-odotus on kaiken kaikkiaan niin kuin 5% keskimäärin vuodessa. Siitä kun sä nykäiset 1,65% niin kuin kuluihin, niin siitä lähtee niin kuin, siis pitkässä juoksussa, jos puhutaan 10-20 vuodesta, niin yli puolet siitä tuotosta haihtuu tuhkana tuuleen. Yli puolet haihtuu tuhkana tuuleen kuluihin. Ja ihan vaan sen takia, että virkailija ei käynyt etsimässä sulle niitä sun oikeita vaihtoehtoja. Niin. Ja mua siis niinku todella taas niinku ihmetyttää tämä, niinku, että miksei FIVA tartunut tällaisia asioita. Meillä on direktiivejä, meillä on ohjeistuksia, määräyksiä, kaiken näköistä. Sijoituspalvelualalla on laitettu niinku vastuu, kannettu kasvavassa määrin palvelutarjoajan syliin rikosoikeudellisella vastuulla. Ja sitten siis lapsille, jotka on lähtökohtaisesti pitkäjänteisiä sijoittajia, suositellaan A, yhdistelmärahasto, joka on ihan tuotteena väärä, ja B, joka on näin kallis, joka on siis, niin kuin, siis aivan käsittämätöntä. No, niinkaan kun näihin ei puututa, niin mikään ei muutu tietenkään, paitsi nyt sitten niin kuin siltä osin rahapodikuulijoiden osalta. No, mutta tässä on ongelma, että kun suurin osa suomalaisista ei taju sijoittamisesta yhtään mitään. Sitten kun sä meet siihen, siellä on asiantuntija, joka näyttää sulle kalvoja, vakuuttavasti sanoo, että okei, nyt tehdään stressitestiä. Tarkoittaa, että sun stressitaso vähän nousee. Niin kuin pankissa. Niin, laitat nyt nitroa vähän kielen alle ja mennään stressitestiin. Stressitesti paljastaa, että yhdistelmärahasto, tämä on just for you, my friend. Joo. Tämä on tämä ikuinen mantra. Kyllä. Tässä on niin kuin puolet rahasta on vähän niin kuin turvassa sillä tavalla, että kaikki rahat ei haidu tuhkana tuulla, jos osakekurssit vähän pakittaa. Ja sitten toisaalta sä pääset niinku osalla vähän niinku nauttimaan siitä hyvästä osakemarkkinatuottosta. Ja sitten meillä on meidän viisaat tyypit, jotka niinku allokoi tästä niinku ees taas niinku enemmän osakepainoa, vähemmän osakepainoa. Ja niin in the end, niin tämä on niinku sutari syntyessään tämä niinku palvelu ja tämä tuote. Valitettavasti, koska siinä on tollaiset kulut. Mutta onneksi Antti pisti loppukaneetin, kyllä mua nauratti ja sanoi löytäväni ne itse. Hän tarkoitti näitä passiivisia, edullisia rahastoja, jotka on jotain muuta kuin tämä stressitesti suosittelee. Niin, ja mietin nyt, Antti pelasti just omien lastensa rahallisen tulevaisuutensa, koska hän oli niin kuin valveutunut rahapodia kuulija, niin hän tiesi varoa tätä asiaa. Pitäisikö seuraavana itsenäisyyspäivänä tulevan presidentin jakaa urhollisuusmitali Antille 3
käytännössä hengen pelastamisesta melkein. Vuoden isä nyt vähintään. Joo. Eli tämä on niin kuin isäneuvos. Antti, ilmoita itsesi tänne, mikä se on, niin kuin presidentin kansliaan sitten, niin siellä on Laita linkki tähän Rahapodin jaksoon, niin täältä tulee suositukset. Ehdottomasti just näin. Noniin, sitten hei, Tiina Mummi lähestyy meitä. Hei ja kiitos Rahapodista, jota kuuntelee epäsäännöllisen säännöllisesti. Ajoittain tieto lisää tuskaa ja ahdistusta, kun huomaa tehneeni kaikki mahdolliset virheet, kuten asuntolaina ilman korkokattoa tai sijoitukset vähemmän kustannustehokkaisiin rahastoihin. Pikku Miikan ja Setä Marttini iät on jo kauan sitten ohitettu ja täällä on Mummi Tiina pinteessä, eläkeikään vielä reilu 5 vuotta jäljellä ja mietin, että vieläkö kannattaisi tehdä peliliikkeitä. Tämän perusteella Tiina Mummi vaikuttaa kyllä aika nuorekkaalta mummilta. Kyllä. Mutta tässä on 2 kysymystä. Joo. Eli jos on jo noin 10 vuotta sijoittanut rahastoon, jonka kulut ovat noin 1,7%, niin kannattaako ne nyt vielä myydä ja sijoittaa uudelleen kustannustehokkaampiin indeksirahastoihin? Rahan sinne on kertynyt noin 50 000 euroa ja tuotto näyttää tällä hetkellä olevan noin 6%. Siis 6%. 6%, eli 10 vuoden tuotto. 10 vuotta ja 6% on sitten kertynyt. Tiina Mummi pinteessä. Mitä me vastataan hänelle? Kerro. Jotenkin tuntuu, että voidään vähän sitä samaa, mitä tuossa edellisessä kohdassa oli, että kulut oli suurin piirtein samalla levelillä. Mä laskeskelin tästä nopeasti, että 50 000 tuo 1,7% vuodessa tarkoittaa noin 850 euroa kuluja. Ja tuottoa oli kertynyt se 6%, eli 6% tuosta 50 tonnista, se on noin 3 tonnia. Jos hän nyt päräyttäisi koko tämän potin ja myisi, niin siitä tulisi veroja maksettavaksi noin 9 hunttia. Eli käytännössä aika lähelle 1 vuoden kulujen verran. Tietty, että jos sä myyt ja nyt otat ton verran kuluja, niin sitten jos sä löydät kustannustehokkaat rahastot sen tilalle, niin sulla on käytännössä sitten sulla menee kuluna se ekan vuoden hallinnointipalkkio siitä, mutta siitä se eteenpäin. Hän sanoi, että 5 vuotta oli jäljellä siitä, eli periaatteessa 5 vuodesta 4 sä pystyisit sitten No, mutta jos hän siirtää lähes ilmaiseen rahastoon, niin hän säästää 850 joka vuosi, 5 vuotta. Kyllä tämä vähän semmoinen no-brainer päätös on, mutta nyt on pakko sanoa myös semmoinen, mitä kannattaa tässä tilanteessa miettiä, on FIFO, First in First Out. Tarkoittaa sitä, että ne on todennäköisesti kaikki yhdessä ja samassa salkussa sulla nämä 50 tonnin sijoitukset, mutta sillä on merkitystä, mikä oli niiden ostohinta, niiden ostoerien. Oliko ne kalliimpia siellä alussa ja halvempia täällä lopussa vai keskellä eri hintaisia kuin täällä alussa tai lopussa. Koska kun sä lähdet myymään jotakin, vaikka puolet myyt, ne myydään sieltä vanhemmasta päästä, niin saattaa olla, että se tärkeämpää on niin kuin miettiä, että kuinka paljon siellä on esimerkiksi kertynyt tätä tuottoa niihin ensimmäisiin ostoeriin. Eli verrataan sitten, että ostoerien hankintahinta versus se hinta, millä sä myyt nytten. Eli mahdollisesti, jos tämä on jollain tavalla laskenut tässä loppuvaiheessa, niin sä pystyt ehkä myymään ilman veroseuraamuksia sieltä alkupään ostoksia pois. Mutta mikä tämä meidän vastaus nyt tähän sitten loppupeleissä on? No, tämä on vähän semmoinen kinkkinen kysymys, kun Tiina Mummi kuitenkin oli aika lähellä tätä eläkeikää ja hän ei kertonut meille, että mikä oli se idea, että aikooko hän pistää sen sileeksi saman tien, kun pääsee eläkkeelle, vai aikooko hän pitää sen ennallaan, sanotaan maailmantappiin, että kysymyksessä on vaikka 30 vuoden sijoitus, vai onko se, että rupeeko hän pikkuhiljaa sitä siinä vaiheessa sitten eläkkeellä ehkä pienemmän eläkkeen kaveriksi sitten ottamaan lisätuloja sieltä kertyneestä potista, vai mikä se oli tässä. Mutta mun mielestä faktat on nyt se, että kulut on 850 vuodessa. Joka vuosi tästä niin kauan kuin hän pitää ne. Ja tämän hetken siellä tuotossa on vero sisällä 9 hunttia, kaikki muut. Ja siellä on mahdollisesti pystyt pikkusen likvidoimaan ilman, että tätä veroa tulisi, mutta se riippuu niistä hankintahinnasta, että se pitää selvittää. Sitä tietoa meillä ei tässä ollut. Ei. Mutta jos sä mietit näin, että jos hän vaihtaa, sanotaan näin, hän vaihtaa samanlaiseen sijoituskohteeseen kuin tämä kyseinen rahasto, joka maksaa 0,06% tai jotain 0,20% vuodessa, niin hän säästää sen heittämällä sen 7-8 hunttia.
joka vuosi ja saa sillä tavalla sen verran enemmän tuottoa. Olisi helppo sanoa, että jos hänellä se sijoitus... Siis 7-8 hunttia enemmän tuottoa joka vuosi. No kyllä. Et varsinkin, että jos se sijoitushorisontti mennään pysyy pidempään samana, niin tämä on vähän niin kuin no-brainer-päätös loppupeleissä. Kyllä. Ja kun hän kuulosti kyllä näin nuorekkaalta mun mielestä tässä viestissä, niin musta tuntuu, että hän porhaltaa vielä ainakin 100-vuotiaaksi, niin kyllä kai tässä voi näin rivien välistä, kun me ei sijoitusneuvoja saada antaa ja me huomioidaan just tämä, että me ei tiedetä, miten pitkä sijoitusaika tässä on jäljellä ja jaada, niin vaikea sanoa, mutta että jos on vähänkään pidempää ja kestää riskiä, niin kyllä se on kivempi saada se siitä 850, niin ehkä 700 mieluummin itselleen joka vuosi. Semmoisia. Mutta sitten oli myös Tiina mummilla toinen kysymys. Hänellä on asunto- ja mökkilaina on vielä jäljellä ja korot noin 4%. Mitä mieltä ootte? Kannattaako lainoja nyt lyhentää mieluummin kuukaudessa ja jättää rahastoihin sijoittaminen vähemmälle tai jopa myydä eläkerahastoja ja lyhentää lainoja reilummin? Tämä on ihan tämmöinen simppeli peruskysymys sitten. Näillä spekseillä, että jos kyseessä on niinku noiden lyhentäminen tai tohon rahastoon, mikä sulla nyt on valikoitunut sijoittaminen, niin tämä on ihan selkeä. Älä sijoita tohon rahastoon ainakaan niitä rahoja. Ei. Et ne rahat, mitä ajattelit siihen sijoittaa, niillä varmaan kannattaa lyhentää, koska jos ton rahaston tuotto 10 vuoden periodilta on 6%, niin se on tässä markkinatilanteessa varsinkin, jos miettii, että on hajattanut normaalisti maailmalle ja Jenkkilässä osakeindeksi on tuottanut, no nyt olisi pitänyt katsoa, mutta tuottanut moninkertaisesti, niin ei missään tapauksessa. Ja sitten on vähän ehkä se, että mä miettisin myös sitä 5 vuoden päästä olevaa sitä eläkeikää. Sulla on varmaan joku visio siitä. Mikä on se sun kassavirta siinä vaiheessa? Osaat ennakoida sun eläkkeen. Kuinka paljon siitä eläkkeestä sä pystyt enää tämmöisiä juoksevia kuluja kuin asunto- ja mökkilainaa helposti lyhentämään? Että onko semmoinen, että ne pitää jollain tavalla nyt tässä 5 vuodessa saada semmoiseen todella inhimilliseen tilanteeseen, että se on kiva elää niiden kanssa, koska jos sä oot kroonisesti tosi tiukilla siinä vaiheessa, niin se ei ole kiva tilanne sitten. Ei. Ja nyt sitten niin kuin noin yleisesti ottaen, niin katsotaan, että korot olisi tulossa alaspäin, vaikka ne nyt tässä viime viikkojen aikana on taas nykässyt ylöspäin, mutta että tämä on niin kuin ehkä jonkunnäköinen markkinakonsensus. Sitähän ei siis kukaan kuitenkaan tiedä. Tässä voi käydä ihan kuin 70-luvulla, tämä tykittää taas takaisin johonkin 5% tai korkeammalle, mutta tämänhetkisissä valoissa näyttää siltä, että korot on alaspäin menossa, niin tässä myöskin voisi niin pohtia sitä, että venaa puoli vuotta tai vuoden ja katsoa, mihin se asettuu ja kilpailuttaa sen mökkilaina uudestaan, ja jos korko on tosi alhaalla, niin sitten se voi kannattaa niin kuin vaihtaa johonkin toiseen niin kuin korkotasoon ja vaikka kiinteeseen sitten tai katsoa ne kaikki ne, sen näkee sitten. Mutta tässä on myös se, että Tiina mummi on hyvin huomannut sen, että käytännössä toi 4% kulu, mikä on lainoissa, niin se asettaa sen sijoituksen tuottovaatimukset, että kumpaa kannattaa tehdä. Ja sitten sijoituksessa on kuitenkin myös ne verotkin mukana siinä, että se ei riitä se 4%, että se pitäisi olla 5,5 ehkä, niin sitten ne olisi ehkä yhteismitallisia. Mutta jos ei toi sijoitus tuota semmoista määrää vuodessa, niin silloin kannattaa lyhentää. Joo, eli siis ihan yksinkertaisten, niin jos sulla on lainaa ja sen korko on alempi kuin se reaalituotto, mitä sä saat sun sijoituksista keskimäärin, niin silloin sun kannattaa lähtökohtaisesti sijoittaa ja lyhentää sitä niin kuin hitaammin sitä lainaa, koska se periaatteessa saat parempaa. Se laina niin kuin mahdollistaa sen, että sä saat niin kuin parempaa tuottoa jostain muualta. Ja jos se on toisinpäin niin kuin nyt, että tuossa niin kuin ollaan aika lailla samoissa lukemissa. Aika samoissa lukemissa, kyllä. Niin sitten ehkä toisinpäin kannattaa sitä lainaa lyhentää. Saatikka, jos korot on niin kuin selkeästi, niin kuin lainakorot on selkeästi korkeammat kuin tuotto-odotus sun sijoituksista, niin silloin kannattaa totta kai vaan yrittää lyhentää se laina tonttiin niin nopeasti kuin vaan pystyy. Sijoitusodotus on epävarma, lainakorot on varma. Siellä on se pankinjohtaja haluaa joka kuukausi ne korot sieltä. Mutta mä luulen, että näillä vinkkeillä Tiina mummi pääsee hyvään vauhtiin. Me toivotetaan hänelle pitkää ikää. Kyllä. Ja eiköhän
tämä on tältä osin paketissa. Mulla olisi vielä yksi juttu, minkä mä olisin halunnut niillä vuorineuvoksille sanoa. No, kerro. Mä en tiedä, mitä ne on tehnyt aina aamuisin tuolla Portugalissa, mutta Sveitsissä. Siellä jokaisen pitää osaa jodlaa. Kyllä. Jotenkin tällä tavalla. Siellä se kaikuu hyvin sitä vuorarinnetta alaspäin, että naapuritkin tietää, että sä oot herännyt. Joo. Mä niin näin tämän sieluni silmissä, että täältä se tulee Miikan jodlausnäyte. Mä toivoisin, että vuorineuvokset vois laittaa esimerkiksi someen pienen tämmöisen maistiaisen myös meille, jotka jäänyt tänne kotimaahan sitten, että millaista se elämä on siellä Sveitsissä. Niin. Just näin. Ehkä pätkä tästä jodlauksesta, niin, kun harrastaa sitä. Niinku vuoreen kaikukammio. Joo. Jotain tällaista. Kyllä. Hei, tässä oli Fissa Money. Tällä kertaa ensi viikolla sitten uudet kuviot. Juuri näin. Yes. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.